Ohjelmoinnin ajattelu on termi, joka on noussut aika paljon esiin viime vuosina, erityisesti juurikin peruskoulun ohjelmoinnista puhuttaessa. Suomessahan siitä käytetään synonyymeinä myös termiä algoritminen ajattelu ja laskennallinen ajattelu. Mutta siis yksinkertaisuudessaan kyse on siis laajoista ajattelun ja ongelmanratkaisun taidoista, joita ohjelmoinnin kautta on tarkoitus koulussa harjoittaa, mutta jotka on muutakin kuin pelkkiä koodaustaitoja, ja joiden tavoitteena on kehittää sellaista osaamista, jota voi käyttää elämän ja tulevaisuuden työn monissa eri tilanteissa. Mutta miksi ohjelmoinnista ja ohjelmoinnista ajattelusta sitten puhutaan niin paljon ja miksi on tullut OPSiin täällä Suomessakin? No, tämmöinen niin kuin ohjelmoinnillisuuden, eli tämmöinen niin kuin tietynlainen teknologian tietojen käsittely ja ohjelmoinnin käytön rooli eri tieteenaloilla, teollisuudessa ja muillakin tekemisen aloilla on suorastaan räjähtänyt. Että ei ole montaakaan tieteen tai taiteen tai työn alaa, jossa teknologia ei olisi jotenkin sulautuneena, eikä ole montaa alaa, joissa ei olisi omaa erikoistumishaaraa juurikin tämmöisen niin kuin ohjelmoinnillisuuden erityiskysymyksiin. Esimerkkejä ohjelmoinnillisuudesta eri aloilla on monia. Esimerkiksi geologiassa ohjelmoinnillisuus mahdollistaa tämmöisen niin kuin maapallon pinnanmuotojen mallinnusta tietokoneilla. Tähtitieteessä se mahdollistaa vaikkapa galaksien törmäyskurssien tarkkaa laskemista ihan käsittämättömillä aikaväleillä ja etäisyyksillä. Entäpä kukapa meistä ei olisi huomannut tuotesijoittelua niin kuin internetin mainospannereissa sen perusteella, että mitä me ollaan aiemmin ostettu. Ja myös sellaiset niin kuin automatisoidut toimet, niin kuin robottikirurgia tai esimerkiksi itseohjautuvat autot tekee tuloaan koko ajan. Ja samaan aikaan jo nyt tekoälyjärjestelmät osaa säveltä jo ihan luonnolliselta kuulostavaa musiikkia. Että erityisesti niin kuin tulevaisuutta kohti mentäessä se ohjelmoinnillisuus palvelee eri aloilla tapahtuvaa ongelmanratkaisua ja se tekee sitä nopeampaa, tehokkaampaa ja tarkempaa. Sitä ohjelmoinnillisuutta sitä tulee ymmärtää yhä enenevissä määrin, jotta sitä voi soveltaa, olipa sitten aivotutkija tai urheilija. No, mitä se ohjelmoinnillinen ajattelu sitten on? No, edellistä mukaillen yksi kuvaus siitä voisi mennä esimerkiksi näin. Ohjelmoinnillisessa ajattelussa lainataan tietojen käsittelyyn kuuluvia ajattelemisen ja tekemisen tapoja, jotka mahdollistaa nykyaikaisten tietokoneiden ansiosta aivan uudenlaisia tiedon tuottamisen menetelmiä, esimerkiksi simulointi, aivan ennennäkemättömän tiedon tuottamista, esimerkiksi juurikin galaksien törmäyskurssien laskeminen, yhteiskunnallisten rakenteiden digitalisoimista, esimerkiksi työtehtäviä automatisointia, sekä näissä yhteiskunnan digitaalisissa ja digitalisoituvissa rakenteissa selviämistä. Sen ohjelmallisen ajattelun tavoitteena on kehittää ennen kaikkea juurikin ajattelun taitoja, ajattelun ja tekemisen taitoja, joita voidaan tarvita tietynlaisessa elämän ongelmanratkaisutilanteessa, esimerkiksi työelämässä. Sitä asiaa voi havainnollistaa esimerkiksi vielä tällä tavalla. Et meillä on maailmassa niin kuin erilaisia tieteen, taiteen, teollisuuden tai ylipäänsä työn aloja. On sosiaalisia aloja, teollisia aloja, bisnestä, ympäristöä, kemiaa, taloustiedettä ja niin poispäin. Aloja, joissa on omia monimutkaisia ongelmia. Mutta sitten toisaalta se tietojen käsittely tai teknologia, joka on kehittynyt valtavasti viime vuosikymmeninä, tarjoaa niin kuin omia erityismenetelmiään ja mallejaan erilaisten ongelmien ratkaisuun. Niin se ohjelmoinnillinen ajattelu yhdistää ne tietojen käsittelyn puolen ja teknologian puolen sinne ongelman alaan, jotta siellä kyseisellä alalla voidaan sitten ratkoa niitä ongelmia uusin, tarkoin ja sellaisen niin kuin virheettömin, nopein tavoin. Ja tällaisessa on siis niin kuin tulevaisuuden osaajien tarve. Se eräs syy sille, että miksi ohjelmointi tuli opetussuunnitelma on se, että oppilaat sais niitä varhaisia kokemuksia tällaisesta jo siellä opintiellään. Käytännössä on kuitenkin haastavaa yksinkertaisesti määrittää ja rajata oikeastaan, että millaisesta osaamisesta on tarkalleen ottaen kyse juurikin sille peruskouluoppilaalle. Asiantuntijoiden mukaan ohjelmallisen ajatteluun kuuluu monia useita erilaisia tieto- ja taitokokonaisuuksia. Ne liittyy esimerkiksi niin kuin monimutkaisten ongelmien osiin purkamiseen. Esimerkiksi taitona on miettiä, että mistä osa-alueesta joku monimutkainen järjestelmä koostuu, joka voidaan rakentaa yksitellen palaselta erikseen, tai vaikkapa, että mistä osavaiheista jonkun ongelman ratkaiseminen koostuu, ja ne vaiheet voidaan ratkaista erikseen. Algoritmien suunnittelu esimerkiksi taitona kuvata ratkaisu johonkin ongelmaan tämmöisenä kuin kokoelmana yksiselitteisiä käskyjä, jotka on täsmälleen oikeassa järjestyksessä, ja näin ne voidaan sitten ohjelmoida tietokoneella ratkaistavaksi.
Toisaalta tämmöisen niin kuin tietokoneen ymmärtämän tiedon, eli datan käsittelyyn, esimerkiksi taitona säilyä sitä dataa, kuten numeroita tai tekstiä, erilaisiin muuttujiin ja käyttää sitä kyseistä dataa, tietoa sitten erilaisiin tarkoituksiin. Logiikkaa, loogisen ajattelu esimerkiksi taitona hoksata, että miksi tai miten erilaisia asioita tapahtuu jossakin järjestelmässä, ja myös niin kuin taitona käyttää erilaisia niin kuin loogisia ja matemaattisia operaatioita osana ongelmanratkaisua. Sitten tämmöisen niin kuin abstrahointi eli yleistämiseen ja pelkistämiseen, esimerkiksi taitona mallintaa jotakin abstrakteja asioita tai järjestelmiä jotenkin niin kuin ymmärrettävässä muodossa, keskittyen vain niin kuin olennaisiin piirteisiin. Monien muiden ydintieto- ja taitokokonaisuuksien muassa. Mutta tällaisia on niinku ohjelmoinnillisen ajattelun ydinosa-alueet ja niihin sisältyvät tämmöiset niinku monenlaiset tiedot ja taidot. Ne on hyvinkin laajoja, niitä voi harjoittaa eri tavoin erilaisissa tilanteissa, erilaisilla menetelmillä, erilaisilla työkaluilla. Aina ei välttämättä tarvita edes itse asiassa tietokonetta tai laitetta, mutta koska kyse on taidoista, joiden luonnollinen päämäärä on hyödyntää sitä tietojen käsittelyä ja teknologiaa ongelmanratkaisun apuna, niin se teknologia on usein näiden ajattelun taitojen harjoittelemisessa mukana. Et ohjelmointi onkin erinomainen tapa harjoittaa monia näitä vastaavanlaisia osa-alueita, mutta se ei ole kuitenkaan ainoa tapa. Esimerkiksi siis ihan taulukkolaskennassa tulee esiin muun muassa datan käsittelyä, algoritmien ja kaavojen luomista, käyttämällä tämmöisiä niin kuin loogisia ja matemaattisia operaatioita. Vaikka tämä ohjelmallisen ajattelun käsitteellinen pohja vaikuttaisikin vielä melko maanmuttimaiselta ja vähän epäselvältäkin, niin käytännössä sillä koululuokassa voi riittää jopa se, että tehdään oikean suuntaisia asioita. Että aivan metsään mennään niin kuin tuskinkaan ihan kovin helposti. Tärkeää siinä ohjelmallisessa ajattelussa on se, verrattuna esimerkiksi perus tämmöistä niin kuin tietotekniikkataitojen opiskeluun, on se, että sen oppimisen tarkoituksena ei ole hankkia niin kuin irrallisia teknisiä nippelitietoja, nippelitaitoja tai jotakin konsteja. Voidaan ajatella, että se koodaaminen koulussa, se ei ole niin kuin itse tarkoitus, vaan sen tavoitteena on pikemminkin kytkeä se tekeminen ja se osaaminen niin kuin oikean elämän oikeiden ongelmien ratkaisuun semmoisissa niin kuin merkityksellisissä, monialaisissa tilanteissa.